Uraliin. Taakse sen juoksevan ja kuuluu vinha läiske tossujen. Miksi niin? Englantiin uskoi Stalin huokaa hiuksiansa repien. Miksi Suomi kuunnellut ei tiltua ja äikiä, vaikka juttu oli soopaa sekä tarpeeksi räikiä? Uraliin, Uraliin, nyt on timpussa jo itse Suomikin. Auttakaa Iivanaa, Suomen hirmut pian sotkee koko Kaalimaan. Eipä vaan auttavan näy, vaikka jenkit tarjoaa myötätuntoaan. Sillä japsit pistää lämpimästi, minkä ennättää. Saksa liittolaisten tonnistoa ilmaan lennättää. Uraliin, siinä on työ. Vanjat juoksee, että tossut puuta lyö. Uraliin, siinä on työ. Vanjat juoksee, että tossut puuta lyö. Elnäkäjärven jää on taakse jäänyttä elämää. On siellä nyt kossit ja sassit ja puomit ja passet juu. Korsuissa kaminaa, siellä pelataan nakkia raminaa. On meillä fritsit ja maksit ja petropamaksit juu. On täällä tallattu ja maata vallattu, on täällä koukittu ja teitä noukittu. On sota tuimaa, juno päätä huimaa. Pum pum pum, patteri paukkuu ja korohorot haukkuu juu. Läski ja lotinaa ja peurapa pyllyä ihanaa. On rämpsässä käristetty, kiristetty, matkahan varistettu juu. Ei hevosilla heiniä, vaan syövät ne tallista seiniä. On toisilla suolissa santaa, eikä tule lantaa juu. On täällä napsittu, on täällä tapsittu, laukaistu miinoja ja annosviinoja. On eukkoa ikävää, kun syö sitä vitamiinipilleriä. Ottaa sen kotilama tyssää, kun roiskitaan ryssää juu. Kiskis kukkulaa, on siellä ne munat sekä makkaraa. Mutta se muna kun se meni, niin se makkara jäi vain juu. Röhössä on tiltun tie, se kurasena murasena ukkolle vie. On täällä pieluja, tsirniä, zornoja, oserat juu. Varjossa onkien lotta kanttiini, sumppiaan keittävi, siellä ottaa Lundgreni. Voi pojat Samariin, nyt tuokaa naamariini. On tänne riukuja prykätty, on liukuja lykätty juu.
Werker saßen zu Frankfurt an dem Main, schon seit vielen Jahren 6 Studenten ein, die für die Freiheit fochten und für das Bürgerglück und für die Menschenrechte der freien Republik, die für die Freiheit fochten und für das Bürgerglück und für die Menschenrechte der freien Republik. Und der Kerkermeister sprach es täglich aus: Hey, Sieger Bürgermeister, es reißt mir keiner aus. Und doch sind sie verschwunden, abends aus dem Turm, wohl um die 12. Stunde, einen großen Sturm. Und doch sind sie verschwunden, abends aus dem Turm, wohl um die 12. Stunde, einen großen Sturm. Und am anderen Morgen hört man den Alarm. Oh, es war entsetzlich, der Soldatenschwarm. Sie suchten auf und nieder, sie suchten hin und her. Sie suchten 6 Studenten und fanden sie nicht mehr. Sie suchten auf und nieder, sie suchten hin und her. Sie suchten 6 Studenten und fanden sie nicht mehr. Doch sie kamen wieder mit Schwertern in der Hand. Auf, ihr deutschen Brüder, jetzt geht's fürs Vaterland. Jetzt geht's für Menschenrechte und für das Bürgerglück. Wir sind doch keine Knechte der freien Republik. Jetzt geht's für Menschenrechte und für das Bürgerglück. Wir sind doch keine Knechte der freien Republik. Wenn euch die Leute fragen, wo ist Absalon, so sollt ihr ihnen sagen, ja, er hängt jetzt schon. Er hängt an keinem Baume, er hängt an keinen Strick, sondern an dem Traume der freien Republik. Er hängt an keinem Baume, er hängt an keinem Strick, sondern an dem Traume der freien Republik. Jetzt geht's für Deutschlands Rechte, jetzt geht's für Deutschlands Sieg. Wir sind keine Knechte, frei lebt die Republik. Drum auf, ihr lieben Brüder, nehmt das Glas zur Hand. Es leben 6 Studenten, es lebt das Vaterland. Drum auf, ihr lieben Brüder, nehmt das Glas zur Hand. Es leben 6 Studenten, es lebt das Vaterland.